Olen Tapani Palmi Kokkolasta. Vähän vaille 70 ikäinen nuori mies ja kokenut tässä elämässä kaikenlaista. On ollut kriittistä ja onnen ja ilon hetkiä, niin kuin nyt elämässä yleensä on. Ollaan nyt elokuussa 2018, tulee 11 vuotta siitä, kun mun elämäni muuttui. Sanotaanko sillä lailla, että mä synnyin uudesti. Minusta tuli vauva. Elettiin vuotta 2007, oltiin tuolla maalla. Tapahtui semmoinen putoamistapaturma, jossa diagnoosit oli aika lailla raakat sillä lailla, että oli mahdollisuus, että minulle tulee neliraaja halvaus. Olin 7 viikkoa sairaalassa ja sieltä sitten kotiutettiin Kokkolaan. Tilanne oli sillä lailla kriittiset, että olin jo pilaamassa omaa avioelämääni siinä mallilla, että oli mahdollisuus kaikenlaisiin huonoihinkin muutoksiin. Vaimo oli ollut uskossa jo useampi 10 vuotta minua ennen ja rukoili minun puolesta, mutta välillä jo sitten tuskastui siihenkin, jotta oli jo heittämässä minut helvettiin suoraan sanoa, että ei enää jaksa rukoilla sun puolesta, kun sä aina vaan törmäilet ja lähinnä oli alkoholista kysymys aika pitkälle, joka vei mukana. Mutta ne rukoukset on alkanut jo sieltä isän äidistä, joka rukoili tietenkin poikansa puolesta, joka oli sodassa haavoittu, ja sitten poikiensa perheiden puolesta. Ja sitten tietenkin siirtyi sitten äitille ja isälle rukoukset. Isä ja äiti olivat uskovaisia ja yrittivät minustakin kovasti sitten tavallaan niin kuin väkipakolla saada uskoa. Mutta tilannehan on semmoinen, että uskoahan ei voi siirtää. Se on otettava sitten itse. Oli oikein vaikeeta. Oli huonoja päiviä, niin mä rukoilin Jumalalle, jotta ota minut omaksesi, mutta älä kovin kovalla sillä lailla, niin kuin, mitä minulla nyt tapahtuu, aika lailla kovallahan sitten minua otti, jotta ei auttanut pieni piiska, vaan piti kunnolla riepottaa. No, makoilin siinä omassa sängyssä kotona. Kivut oli kovat vielä. Vaimo Raija-Liisa lähti omaan seurakuntaansa seuroihin. Minä jäin siihen sänkyyn ja televisiosta tuli hirveän hyvä semmoinen musiikkiohjelma, kun on musiikkimies ja harrastanut kuorolaulua ja harrastan sitä vieläkin, mutta jostain syystä tuntui siltä, että tämä nyt ei niin kuin miellytä mua ollenkaan. Käänsin sitten TV7:lle ja siellä Paavo Järvinen puhui tai saarnasi. Se saarna tuli niin kuin minua kohti. Mä ajattelin siinä, että jos mä nyt tässä tilanteessa kelpaan Jeesukselle, niin ota minut. Niin siinä lopussa sitten tämä Paavo kysyi, että
kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle. Minä olin valmis siinä antamaan elämäni Jeesukselle. Ja Paavo rukoili minun puolestani. Ja siinä tuli semmoinen tunne, että kaikki taakat häipyi sisimmästä ja itketti kovasti. Ja minä poika en ole ollut kova itkemään, kun opetus oli minullekin sillä lailla äitin puolelta, että miehet ei itke. Mutta siinä vaiheessa tuli sitten itku. Tosiaan ne taakat putosi sitten. Ja vaimo Raija-Liisa tuli sitten sieltä omasta kokouksestaan ja kertoi mulle, että hän näki niinku paperin nenäliinoja lattialla, että mitä täällä on tapahtunut. Mä kerroin, että minä olen nyt uudella tiellä. Kysyt, mitä se tarkoittaa. Olen tullut, antanut elämäni Jeesukselle ja tullut uskoon. Ja siinä vaiheessahan se tuntui sitten vaimosta aivan mahdottomalta, että miten se nyt on voinut näin tapahtua. Ja kerroin sitten hänelle. Hän sitten siunasi minut siinä ja Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä kaikki synnit anteeksi. Ja samalla sitten rukoili ja ajoi saatanan meidän talosta ulos. Silläkin lailla tuntui helpottavalta. Sillä lailla ajattelen nyt, että tämän televisionkin kautta ja TV7:nkin kautta voi tulla uskoon. Se on vaan omasta tahdosta kiinni. Ja se on niin helppoa, että se on sen takia niin vaikeaa. Ja kehotan teitä kuitenkin katselemaan TV7, koska minun elämäni ja meidän perheen elämä se muuttuu.